we march into a world unknown. The wilderness we call our home. Determination and endurance are a must, as only the fittest will remain. At last, survival of the fittest. The
hollow. Hey, hey, mate. No behind you. Your kind cannot be suffered to live. You are too late. Ja toi Vilma kanssa sitten ollut tekemässä sen. Me muuten puhuttiin Laurinkaan tänään, että voisi tällä viikonloppuna vaan sitä seuraavaa niin mennä sappeeseen, mutta me tarvittaisiin jonkinmoinen autoletukka tai raptori. Joo, ei mitään. Lauri on nyt se ihmeen vuorotissa.